Tappara avasi harjoituspelikautensa viime perjantaina, kun se katsoi Hämeenlinnassa HPK:n lukemin 1-5. Päävalmentaja Jussi Tapola oli tyytyväinen näkemäänsä. Saatiin hyvä startti kaudelle ja saatiin oikeastaan niitä asioita näkymään pelillisesti ja luonteen puolesta, mitä haluttiinkin. Paljon nuoria pelaajia oli mukana ja he pelasivat äärimmäisen hyvin. Ja mielestäni saatiin niinku semmoinen harjoituspeli, mitä hyvä kauden startti tarvii. Joukkue pyrkii pelaamaan tällä kaudella nopeaa ja aggressiivista jääkiekkoa, mutta se pitää tehdä viisaasti. No joo, kyllä me siihen pyritään, että pystyttäisiin viisikkona pelaa hyvää semmoista nopeita viisikkopeliä. Ja ei se tarkoita koko ajan ylöspäin menemistä, vaan se sisältää myös sitä hyvää pelin rytmittämistä, että pystytään syöttöillä arvokkaasti hyvät tarjonnat, että meillä on koko ajan hyvät syöttöpaikat olemassa ja sitten pystytään ristoihin lähteä nopeasti. Me saatiin niitä asioita aika hyvin peli edetessä siellä menee eteenpäin. Alku oli vähän telineissä ja me pelattiin vähän liian hitaasti. Ja se parani kyllä se ekan kympin jälkeen. Ja mä uskon, että nyt tulee taas semmoset pelit tuohon Tampere Cupiin Ilves ensin. Ja sitten kuka tulee taas seuraavana vastaan. Että sitä samaa pelinopeutta tarvitaan. Että jokainen joukkue tässä kehittyy koko ajan paljon. Ja mekin ollaan, ei meillä CHL nyt kuitenkaan enää kuin 3 peliä aikaa. Aikaa hioa sitä omaa peliä, niin nämä on tärkeitä pelejä meille. Tulevana viikonloppuna Tappara pelaa 2 harjoitusottelua Tampere Cupissa, mutta minkälaisella kokoonpanolla Tappara lähtee viikonlopun otteluihin? No kyllä meillä tarkoitus on, että meillä tosi vahva joukkue tuota Ilvestä vastaan tulee pelaamaan, niin kuin tulee olla aloitainenkin, että kyllä me niin selvästi valmistaudutaan kohti CHL-pelejä ja halutaan ketjukokoonpanoja, joita pitää aika pysyvinä, ettei niin hirveästi säädetä ja vaihdella, jotta me saataisiin yhteisiä kokemuksia ja oltaisiin sitten siellä niissä peleissä valmiita. Kyllä me sitä ihan omaa viisikkopeliä rakennetaan kuntoon. Katsotaan, että toivottavasti ketjut lähtee toimimaan, erikoistilanteet lähtee toimimaan, että nimenomaan ne valmistaa meitä noihin CHL-peleihin, että luonteen puolesta me tarvitaan ihan niin kuin, valmistaudutaan ihan niin kuin sarjapeleihin niihin ja käydään ne asiat läpi niin kuin sarjapeleissä, että en mä ainakaan koe niitä millään niin kuin vähäpätöisimpänä näitä pelejä. Et ne on yhtä lailla isoja tärkeitä pelejä meille, jotta me saadaan sitten peli hyvään kuosiin tuonne CHL. Jääkiekon mestarien liiga alkaa Tapparan osalta 2 viikon päästä. Alkulohko on kovin mahdollinen, mutta minkälaisilla tunnelmilla päävalmentaja lähtee kohti CHL-avausta? No hieno startti kauteen. Vähän niin kuin playoffien jatkumo jatkuu tuossa CHL:ssä, kun tulee Berliini ja Lukano heti ensimmäisenä vastaan. Ja kuitenkin tiedetään, että niillä peleillä on iso merkitys, koska sarja on hyvin lyhyt se alkusarja ja niistä pitää pystyä pisteitä keräämään jo heti alusta alkaen. Ja sitä kautta se tavallaan paine voittaa ja tulospaine tulee jo sieltä heti niin kuin elokuussa vastaan, niin se on hienoa meidän. Mä uskon, että se on auttanut tuohon meidän harjoitteluun, että on selvä päämäärä koko ajan, jos päämäärä on hyvin lähellä. Mestarien liigan avausviikolla joukkue leirilee Saksassa ennen perjantai CHL-avausta. No nämä leirit on aina tärkeitä meille, että me saadaan olla yhdessä 24 tuntia ja ollaan siellä ja käydään syömässä yhdessä ja harjoitellaan yhdessä ja on myös sitä vapaa-aikaa yhdessä. Se auttaa myös siihen, että on vähän ehtii juttelemaan pelaajien kanssa palaveria ja muita, niin se on äärimmäisen hyvä tähän hetkeen. No meillä voi 20 maajoukkueessa voi olla, että siellä on muutama nuori pelaaja ja ne jää sitten siitä reissusta pois. Muuten on tarkoitus lähteä mukaan. Perroni Kallelo on pientä vammaa, että hänen kanssaan katsotaan vielä sitten tarkemmin, että onko se mukana. Mutta muuten ryhmä on niin tällä hetkellä terve ja lähtee Saksaan.